Moi! Ja tervetuloa uuden Pyrkeramode-videon pariin! Taas sit mennään tämmönen varmaan tää elokuun loppuun ja tota nyt ihan isoja hankintoja, ainakin todennäköisesti. Nimittäin rahaa on vielä käytettävissä, vähän vajaa 100 miljoonaa ja tota noin, niin se olisi hyvä käyttää. Ei toki kaikkea ei tarvitse käyttää nyt, mutta kuitenkin, jos sä vaan suinkin osaat, niin droppaa tähän videon tykkäys ja tilaa kanava, jos oot vielä uusi täällä. Ja jos sä oot missä on vielä aiempia jaksoja tästä sarjasta, niin totta kai koko soittelusta löytyy videon kuvauksesta, joten sinne vaan klikkailemaan ja tsiikailemaan, niin et sitten tai niinku pääsit tähän paremmin mukaan, jos oot jotain missannut. Mutta joo, tosissaankin viime jaksossa me hommattiin Jan Oblak, ja vaihtokaupassa sitten toi Manuel Neuer lähti Atleticon suuntaan. Siirtyi, johon mä en itse asiassa niinku koskaan usko oikeesti, että niinku Neuer Atleticossa, se vaan kuulostaa väärältä, let's face it. Koitin ostaa Toni Kroosiakin tosissaankin, mutta tota noin, niin se ei sit ihan natsannut, tai siis niinku Realin hintapyyntö oli mun mielestä loppujen lopuksi kuitenkin liikaa. Mut siis joo, yksi mietinnän on ollut niinku pidemmän aikaa Robert Lewandowski. Nimittäin tota, no tästä mä kysyin viimeksi osakin, että haluatteko, että tää lähtee tää Leva vai ei lähde. Ja totta kai jengi mielipiteet on vähän jakautuneet, mutta musta tuntuu, että enemmistö kuitenkin että niinku Lewandowski lähtis. Jatkais matkaa toiseen jengiin. Ja moni tyyli halus muun muassa Harry Kanea. No mä en tiedä itse Kaneista, ehkä joku muu hyökkäjä olisi mulle mieluisampi, mutta täytyy tsiikata. Ja osa sitä olisi niinku Lewandowski, jos mun cup-hyökkäjä, sitä olisi mitään niinku 91-reittäjät pelaaja. Kapissa on ehkä vähän turhan paljon, tai jos laskee mestariliigan kappiin mukaan, niin sit toki jo asia on eri, koska onhan UCL:kin cup, mutta niin kun, se nyt on vähän eri taso kuin joku vaikka FA Cup tai tälleen niin kun kuitenkin loppujen lopuksi. Tai no jos ollaan tarkkaan, niin mestarien liiga, se niin kun viittaa liigasana, mutta on se kuitenkin niin kun cup tota noin, muotoinen turnaus tavallaan kuitenkin loppupeleissä. Toinen mahdollinen lähtijä on Jerome Boateng. En tiedä, onko Boateng aika tarpeeksi käyttöä, 29-vuotias toppari. Totta kai edelleen loistava sälliä, jos ei lähde, niin paikka on vielä avauksessakin varmaan kauden verran, mutta meillä on nyt täällä topparit Alaba, Syle ja Tah. Ja tää on tosiaan uusi formation, mitä mä tossa jakso tai pari jaksoa sitten vaihdoin, mutta siis täällä meillä on vielä pelattu niinku tosipelejä kertaaka. Että saa nähdä, miten tääkin sitten kauden aikana toimii vai toimiiko ollenkaan. Se on myöskin yksi tota noin, testauksen aihe, mutta ainakin yksi, mitä mä kans haluaisin varmaan on tonne oikeeseen laitaan pelaajaa, että Coleman on hyvä. Mutta niin kuin toistakin vaihtoehtoa. Voiko Mbappé pelata oikeata laitaa? Ei voi valitettavasti. Martial vasenta laitaa ja strikeria. Coutinho LVT ja Camia. Että mites Hazard sit? Voiko se pelata oikeata laitaa? Ei. Siinäkin on LV. Ja tota noin, niin no Rudi pystyy pelaamaan kyllä oikeata laitaa. Venatkas se on täällä. Elikkä tää on niin monikäyttöinen. CM, CDM, RP, RM. Wow, pakko sanoa. Ja mites Napri sitten? Se voi pelata kans RM, okei. Napri on kaveri, kun meillä viime kaudella ollutkaan, että se tuli nyt lainalta takaisin. No, ei sekään nyt pakollinen, että eiköhän Coman ja Naprikin kuitenkin hoida hommansa kotiin. Nuoria kaverita molemmat myöskin, mutta eipä se pahitteeksikaan olisi hankkia sinne yhtä. Täytyy funtsia tässä. Mitäs täältä löytyy? Strikkereita totta kai voitais tsiikalla vähän, että jos olisi Lewandowskin kanssa vaihtokauppaa, Alvaro Morattaa, Werneriä, Lukaku mua kiinnostaisi, sitä he voinut viimeksi hankkia, kun mä yritin, koska se oli just vasta Manuun siirtynyt tässä näin. Voitais oikeestaan, tota noin, niin mua jotenkin kiinnostaisi niin kuin Romelu Lukaku-hankinta. Siinä olisi jotain fiilistä. Mut kuka jäisi sit penkille? Mulla on nyt niin kuin Martial ja Mbappe. Vaikea tostakaan jättää. Mut Lukaku ja Lewandowski swappia. Kyllä kolme hyökkää on kuitenkin hyvä olla tämän tason jengissä. Miksei? Miksei? Elikkä mennään tuota meidän shortlistille. Ja mitäs muita kaikkea siellä olikaan nyt sitten? Goretzkaa, Salahia. Salah olisi kiva, jos olisi päivitetyt kokoonpanot, mutta kun se ei ollut mahdollista tosissaankin, kun siirsi Bayernin valioliigaan, se ei sen takia onnistunut. Mutta siis Salah olisi ollut parempi tässä, jos olisi päivitetty kokoonpanot. Mutta nyt se ei ole ehkä niin mielenkiintoinen. Raheem Sterling-jengi on ehdottanut myöskin RVRM-LM-pelipaikat. Mutta kyllä mä otan Lukaku kiinnostaa, joten hei. Tsekataas, mitä Manu on mieltä. Lewandowski, Lukaku, swappi ja paljonko tuohon ainakaan niinku rahaa voisi kyllä pistää päälle, että Leva on kuitenkin arvokkaampi, mutta katsotaan nyt ekan, että onko ylipäätänsä Manu niinku kiinnostunut Lewandowskista ja sit niinku puhutaan enemmän. Eli siitä Lewandowski-tarjousta ja okei, ne ei edes ole kiinnostunut Lewandowskista. No en mäkä sit Lukakusta. Et kyllä mun sit niinku, päätetään tää oikeastaan tähän. Koska Lukaku on semmonen niinku se oli vaihtoehto, mutta ei mikään pakollinen. Mietin vaan niinku, että jos johonkin vaihdetaan Lewandowski, Lukaku niinku tulee hyvinkin mieleen sillä listalla. Kokeillaan vielä toista kertaa Kanea. Sit viimeksi se ei onnistunut, tai siis ulosostohinta joo, ei mulla ton verran edes massia, vaan tota noin, niin tosta. Aloitetaan suoraan vaan neuvottelut, eikä mitään ulosostohinnalla mitään säätöä sen kanssa.
Mut siis viimeksihän Spurs pyysi niinku hirveen määrän rahaa Lewandowskille, jos mä en ollut siihen niinku valmis. Enkä kyllä ole vieläkään todennäköisesti, mutta katsotaan nyt miten tässä käy. Elikkä strikeria, Robert Lewandowskia ja mites käy? Okei, ne käy kyllä Lewandowskista. Paha. Ehkä mun pitää tehdä niin sitten, että Lewandowski niin myydäänkin rahalla, ostetaan sitten niinku puhtaasti cashilla jotain tilalle. Musta tuntuu, että tää ei nyt jengejä ei oikein kiinnosta Lewandowski enää. Ikä alkaa vähän jo olla, lähestyy 30 ikävuotta. Ei se toki mikään ikäloppu niinku hyökkäjäksi ole, mutta sori, mut mun pitää nääkin nyt päättää. Ensi kerralla uudestaan sitten mahdollisesti. Onks mun Lewandowski jo shortlistilla? Mä en oo aivan sata varma, voitais se tsekata seuraavaksi. Eli senkin näkee oikeastaan täältä, elikkä transfer listed, joo, on se siellä. Ja kyllä vasta vissiin tarjouksiakin tullu. Benko pitäis, se on hyväksynyt jo ja niin joo, toi on toi blokattu. Onks Kimi muka transferista vai miksi toi venatkaa? Joo, ei se... Joo, ei se niin, mä oon niinku blokannut Kimhistä vaan tarjoukseen, joo niin mä ajattelin, että mistä kyllä niinku transfer-listalle on pistänyt. Mennään hetken aikaa eteenpäin ja katsotaan, että mitä tapahtuu. Joku enkä kiinnostunut Koretskasta, no se ei mua haittaa, eikä niinkä paljon kiinnostakaan. Et olkaa vaan, ostakaa Koretska, jos haluatte. Mä en sitä tarvitse, mulla keskikenttää kuitenkin on niin paljon. Ja tää tulee todistustarjossa myöskin Lewandowskista. Noni, tää on se mitä mä kaipasin. Let's go! Tää on just sitä, mitä mä kaipasin. Elikkä Real Madrid 121 miljoonaa Robert Lewandowskista tarjousta. Tää on se meidän olien korsi, mihin meidän pitää tarttua. Mä just puhuin Lewandowskin myymistä niinku rahalla. Tässä tulee se tarjous, mistä mä haluan alkaa vääntämään. Kyllä. Mä tiedän, että Realilla on sitä pätäkkää. Pitäisikö pyytää vielä lisää? No sitähän mä oon just tekemässä. Et pakko koittaa nyt olla cheeky ja pyytää vielä lisää. 10 miljoonaa siihen, 135 miljoonaa, miltä se kuulostaisi. Vähän päälle 10 millin korotus. Onhan toi paljon Lewasta, mutta totta kai Lewa on myöskin huikea pelaaja. Katsotaan mitä siellä ollaan mieltä. Edelleen sama tarjous. Ja siinä ne toteaa, että tää on niinku niitten viimeinen tarjous, jos on niinku pahoillaan siitä, että ei voi enempää. No hei, te tiedätte mitä mä teen, mä hyväksyn tän. Mä nyt koitin yhtään vielä ekstraa, ei onnistunut. Ehkä voisi onnistua vielä 125 miljoonaa tai jotain sen tyylistä, mutta tää on nyt se taas, mitä mä halusin, joten tää me hyväksytään. Lewandowski jatkaa matkaansa Real Madridin huhu, mistä oikeastikin ollut puhetta. Tosin mä en usko, että Lewandowski enää tässä vaiheessa IR-kä siirtyy Realiin. Toki saattaa lähteä, mistä pitäisi mitenkään mahdottomasti. Jotenkin fiilis vaan, että niin kun Realin kannattaisi ehkä keskittyä johonkin muuhun hyökkäjähankinta kuin Lewandowski. Ja Lewahan eikö jossain vaiheessa ilmoittanut, että sitä niin kuin kiinnostaa Realiin siirtyminen. Se toki ei vielä tarkoita mitään silleen, niin kuin, että eihän kaikki ole niin kuin, tavallaan rehellisiä näissä muutenkaan. Milan tulee myöskin kunnon tarjous Tolissosta, 67 milliä. Mutta suoraan sanottuna mua ei oikein Tolisson myyminen kiinnosta. Mutta on ihan ok tarjous. Tässä lukee, että Tolisson markettihinta olisi melkein 80 milliä viiva 116 miljoonaa, elikkä 100 milliä. Milan, hei, 100 milliä Tolissosta, se olisi jo tosi iso raha sit taas. Ja sit mulla olisi niinku, olettaa, että toi Lewandowski-tiili toteutuu, niin tosi paljon käteistä. Katsotaan mitä Milan on mieltä. 100 miljoonaa ja 110 tonnia päälle. Onnistuuko? Jos ei onnistu, niin ei pakko, mut munkaan ei mikään pakko kyllä myydä. Mut tsekataan. Okei, ne toteat viimeinen tarjous, ja mä totean, että se on heipä hei. Ei, Tolisson myyminen ei ollut mikään mun niinku, semmonen niinku tarkoituskaan, mutta piti nyt koittaa. Mutta Milan ei lähtenyt leikkiin mukaan sen enempää. Nyt treenit sitten, ja nyt mä piti myöskin vaihtaa näitä treenaajia, kun äijät on saapunut MM-kisosta, eli me treenataan, no itse asiassa. Pistetään edelleen nää, vaikka näillä nyt ei käyrää olekaan, tai no joo. Treenataan myöskin näitä, joilla on käyrä ylöspäin, tällaisia ihan jees-pelaajia, niin kuin just jotain Napria, Renato Sanchez, josta voi kehittyä niin kuin vielä enemmänkin pelimiehiä. Mut sit myöskin nää Kimmihit ja Tahit sun muut varmaan pääsee treeneihin. Täytyy nyt Benkoa esimerkiksi. Vitsi treenata, sillä on niin alhainen overall, että vaikka se voisikin tosta nousta, niin siinä menisi ikuisuus, että se nousisi niin kuin niin paljon. Moni sanoo, että tää veska kehittyy paljon, mä jätän ton niin kuin treenaamaan tonne noin. Ja viimeinen, joka pääsee harkkoihin, on Mbappe. Kyllä, elikkä tuollaiset treenit käyntiin. Ja siitä vaan simuloidaan. Mä en ole vielä yhtään live-harkkaa pitänyt tässä Bayernin aikaan. Joskus ne on tulossa vielä. En tiedä, tuleeko tässä jaksossa. Nimittäin, katsotaan, jos päästäisiin ehkä tässä toi elokuun loppuun tai ainakin reilusti eteenpäin.
Eli mennään vielä pari päivää eteenpäin, mä katsoin, että toteutuuko se real diili ylipäätään. Sitten mulla on niin kun, sit on iso budjetti. Siinä voi hankkia käytännössä mitä vaan rahalla saa. Hienoa riimittelyä siellä. Mut joo, katsotaan. Liverpoolin vastaan eka peli kaudesta ja Liverpooli vastaa, ei mikään hassumpi kauden aloitus. Ja jo nyt ollaankin tuossa Liverpool-pelin päivässä, mutta onko tää tullut mitään viestiä siihen Lewandowskiin? Ei ole vielä lähtenyt tai mitään, mutta Tolisso haluaisi kentälle. No hei, sä pääset kentälle, joo, ei siinä mitään probleemaa. Eli Kimmihin tilalle tällä kertaa Tolisso. Ja joo, muuten ihan mennään ykköskokoonpanolla. Eipä kai siinä. Kokoonpano on kova, mutta riittääkö se Liverpoolia vastaan? Kyllä mä uskon, että kotona se riittää ainakin, mutta ei tässä välttämättä mitenkään helppoa tuu, mutta tsiikataan miten käy. Mitäs, onko Liverpool tehnyt mitään kunnon hankintoja? Katsotaan. Elikkä Liverpool sieltä löytyy Brahimia, okei. Alkoipa muuten hyvin peli, David Alaba iskee heti. Goretzkan pool osti myöskin, se ei vielä vähän aikaa sitten ollut. Vähän aikaa sitten vielä Schalkessa, mutta joo. Brahimi tasoittaa, ai vitsit. DeMarcos ja Liverpool on ostanut myöskin. Ja Monreal sen osti jo aikaisemminkin, come on, kai me tää voitetaan. Kyllä, 2-1, Anthony Martial, Manusta hommattu kaveri, iskee voittomalle. Kausi aloitetaan voitolla. Liverpooli vastaan, ei hassumpaa. Ja Robert Lewandowski myyty, 113 miljoonaa saa sitten niinku transfer budjettiin, ei hassumpaa. Tolisso kiittää ja kuittaa tosta peliajasta, ole hyvä vaan. Otetaan tosta hyvät treenit jälleen kerran käyntiin ja siitä sitten seuraavaksi. Katsotaan taas, että mitä me ostetaan, koska nyt sitä pätäkkää viimeistäänkin on. Kimmi feilaa harkoissa, no ei voi mitään, aina ei voi onnistua. Vaikka se olisikin kova kaveri, niin aina ei voi onnistua, näinhän se vaan menee. Mutta joo, kuinka paljon sitä nyt on sitten? 232 miljoonaa euroa. Selvä. Nyt sit tarvitaan joku ihan eliittipelaaja. Ihan semmonen niin kuin supereliittipelaaja, tiedättekö? Et nyt ei riitä mikään semmonen diipadaapa-pelaaja. Mites Neymar? Mitä pelipaikkoja Neymar voi pelata? Et jos se on pelkkää vasenta laitaa, niin aika nihkeätä näyttää, kun mulla tuota Hazardiakin löytyy jo. Mut joo, Neymar, otetaan se tosta shortlistille, elikkä noin. Neymar nyt tuskin ihan ilmaisella lähtee, mutta no, sitä rahaa tosissaankin on, niin eipä se hinta välttämättä oo edes ongelma. Tosin Neymarin kohtaa se voi olla jopa ongelmakin, koska se on tyyliin ehkä tämän pelin kallein pelaaja tässä kärrissä tällä hetkellä, tai mä en oo varma, mutta ainakin kalleimpia. LVtä se näyttää vaan pelipaikkansa puolesta. Ja ne, jotka väittää, että tässä ei näy kaikkia pelipaikkoja, niin kyllä ne näkyy, koska esimerkiksi Rahimissa on useampi pelipaikka, mutta Neymarissa on pelkkä LV. No, ei sitten Neymaria välttämättä. Mites Messi? Olisikos outoa, se olisi super outoa hankkia se Bayern, en ikinä näkisi Messiä Bayernissa. No en kyllä hirveämmin Neymaria, ei siinä. Jotenkin Bayernin tyylin ei vaan kuulu tällaiset Messit ja Neymarit, niiden ostot. Messi on jo 31-vuotias, 93 overall. Jotenkin, okei, Messi on loukkaantuneena vähän. Se on 8 viikon päästä vasta 100% kunnossa. No joo, ei. Ja muutenkin siis Messi on semi-tyhmä ostos siinä mielessä, että niinku iänsä puolesta ja tälleen. Mutta toisaalta ei Messistä voi mennä oikein koskaan pieleen. On tuolla legendaarista Bakayokoa myöskin. No Paul Pogba sitten. Mitä mä Pogbala tekisin oikeesti? En mä tiedä. Mut johonkin tota rahaa pitäisi vaan polttaa. Se on se juttu. Johonkin pitää saada rahaa palaamaan. Mitä hyökkäjä olisi, jotka maksaisi, tai jotain, mikä maksaisi tosi paljon. Mä tarvitsen nyt sitä ihan eliittilaatua. Me myytiin Lewandowski, meillä on rahaa kuin roskaa, niin mä kaipaan eliittipelaajia myöskin niin kuin korvaajiksi. Paulo Dybala. Olisiko Dybala mitään? Se tulee nyt seuraavaksi mieleen. Se on eliittipelaaja, se on kallis, ja mä haluan ostaa jonkun kalliin pelaaja, okei? Okay? Eli Dybalan pelipaikkana on tässä Cam, arvo vähän vajaa 100 miljoonaa, 90 overall, 24 vuotias, kaikki näyttää hyvältä sen puolesta, mutta voiko se pelata strikeria kautta CF? Mä todellakin toivon, että voi. Katsotaan, eli transfer hubiin ja sieltä sitten valitaan tuolta Dybala. Eli joo, Camia ja strikeria. Tää näyttää meidän tyyliseltä pelaajalta. Nyt Juve, pistetään nime alle Dybalaan liittyen. Mua kiinnostaa Dybala-hankinta. Kyllä. Elikkä suoraan vaan massia käteen, en mitään player swapia tarjoa tässä näin.
Aloitetaan kevyellä, 100 miljoonaa, ei tunnu missään meikäläisen budjetilla, mutta otetaan tollanen alku, 181 miljoonaa. Eli vaikka mä hyväksyisin ton tollasenaan, niin meille jäisi vielä 51 miljoonaa jäljellekin, mikä ei ole mikään ihan pikkuraha. Mutta totta kai me tästä vielä väännetään ja käännellään näitä juttuja, eli 131 miljoonaa. Tuun kuitenkin 30 miljoonalla vastaan. Miltä kuulostaa? 181. Mun kokemuksen perusteella mulla on vielä kerran, mä voin koittaa niin kun aletta tota hintaa, ja sit jos mä koitan sen jälkeen vielä nuukailla, niin sit ei tuu kauppoja, noin niin kun tavallaan loukkaantuu. 161 miljoonaa. Miltä se kuulostaisi? Come on, Juve. Okei. Okay. Ne tarvitsee vähän aikaa, eli todennäköisesti ne vaatii kohta 129 miljoonaa edelleen. Katsotaan, onko viehteessä jo nyt siihen liittyen. Ei vielä. Mennään hetken aikaa vielä eteenpäin tässä näin. Mutta musta tuntuu, että ne pyytää kohta sitä samaa. Ja mä saatan silti hyväksyä, koska Dybala on niin meidän näköinen hankinta. Ne hyväksy. Kerrankin näin päin. 161 miljoonaa. David Alabas tulee offeria Milanilta edelleen. Käydään tää vielä läpi. Eli pyydetään 100 miljoonaa myöskin Alabasta. Tolisosta ei onnistunut. Mitä sitten Alabasta? Kävisikö sama summa? En usko itsekään tähän, mutta ei se mitään maksa muuta kuin aikaa. Se kokeilu ja aikaa rahaa, joten kyllä se maksaa, mutta no, ollaanpa sitä nyt näsäviisaita. 100 miljoonaa, 110 tonnia ja 100 tonnia, anteeksi, ei 110 tonnia. Tässä tapauksessa edelleen sama tarjous, eli toi taitaa olla niin kuin Milanin maksimitarjous, mitä niillä, tai se, niitä niin kuin koko transfer budjetti, mutta mä hylkään silti, koska se on mun ongelma, millä jos teillä on rahaa tarpeeksi. Kuitenkin Dybala hyväksyisi tämän summan. Käydään tää ensi jaksossa läpi tää diili, ja silloin mennään koko elokuun loppuun viimeistäänkin, tai siis aikaisinta ja viimeistään, eli silloin käydään koko elokuun loppuun. Hanna siirtyy Arsenalin, kuten näette, ja Lewandowski myytiin Realiin, se on iso menetys, mutta tästä se lähtee, ja mäkin vähän uumoilin sen lähtemistä, jos Dybala tulee tilalle, niin ai että, kun on kova hankinta. Jos sä ei dikkasit, kai myöskin tykkäsit. Tilaa myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla, että se versio koko Bayern Karamoden soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkit videon kuvauksesta alhaalta. Se ois moro!